Niin, mikä tää on? Mönkiä. Mönkiä. Mitä sä teet sillä? Ajan. Miksi? Työn takia. Työn takia, okei. Mikä toi on? Haluatko kertoa? Upsis. Sun kypärä taisi tippuu. Ai täällä sä. Joo, tiedäks tää matchaa ihan täydellisesti näin mun housuihin? Taas. Mut se ei oo varmaan ihan tärkeä asia tässä. On se. Mönkiässä. No yksi tärkeimpiä ja ihan samoin myös, että toi... Hiukset tulee mun suuhun. Toi... Niin. Mä oisin kyllä ehkä vähän kiinnostunut myös tästä kiinteistöhuollon alasta. Koska täällä oli kauheasti, ensinnäkin oli poikia. Joo. Joo. Ja sit toiseksi on tämmösiä aika kivoja isoja tämmösiä mönkijöitä.